Tervehdys kaikille 3 katsojalle. Nyt eletään heinäkuun 5. päivää perjantaita. Ja mainittakoon tässä, ennen kuin lähdetään esittelemään taukovaunuasioita, niin kerrotaan semmoinen fakta tästä päivästä, että tasan 12 vuotta takaperin iltapäivästi tähän samaiseen paikkaan, missä taukovaunu on nyt, pysäköitiin ensimmäistä kertaa se mun Volvo FL220. Tällä hetkellä Volvo ei ole kotosalla, Volvo on reissussa, ei kuitenkaan missään ansaintakeikalla, vaan se on vähän niinku, miten sen sanoisi, vanhemmiten. Jos tulee ihmisille, niin tulee autoillekin, niin tarvetta käydä vähän kuntoutuksessa. Se on sellaisessa. Tarkoitus on antaa sille lisää elinvuosia ja näin poispäin. Mutta taukotupaan. Ensinnä. Täällä ei ole nyt siis tehty mitään, mutta on alustettu mitään tekemistä. Täällä on ensinnäkin hirveä määrä kaiken maailman pahvilaatikoita, jenne ryönää. Siitä näette itse asiassa parhaiten ikkuna. Eli tämä esine tässä pöydällä on 80 senttiä leveä, 45 senttiä korkea. Ikkuna, jonka mä oon ajatellut asennettavan tuohon. Eli kun toi etuikkuna, mikä tähän vaunun vakiovarustukseen kuuluu, ei ole avattava, niin arvakkaas 2 kertaa. Jos täällä kun haluaisi tehdä kuitujatkoushommia, niin mistä se saa kaapelit sisälle? Ei saa. Ja toinen juttu, jos täällä haluaisi tuulettaa, niin täällä on tuolla yläkulmassa toinen pikkuinen reikä. Tossa. Ja toinen reikä on täällä näiden porakoneasioiden takana ja tuolla. Niin noista ei paljon ilmakierrä. Ja niihinkin voisi pistää ehkä jotain puhallinta tai muuta vastaavaa, niille saisi mukavamman perusilmanvaihdon. Mutta anyhow, tuohon on tulossa ikkuna kylkeen, joka keretään asentaan. Ja siitä voi sitten tuuletella. Tähän ikkunasettiin niin ei nyt rupea näyttää, voi näyttää, vilauttaa täältä alapuolelta. Siellä on jonkunnäköinen ikkunavero kaidin kautta, mitä liian hyttysverkko. Eli pitäisi voida tuulettaa myös hyttysverkon kanssa. Tuohon etuikkunaan muuten, niin sanokaapa te, että jos siihen pistäisi vaan ihan sen tavallisen jostain Jyskistä tai Tokmannilta tai mistä niitä myydään, niin tahallisen rullavero. Olisiko sies? Ehkä. Joo, ja tuolta ei itse asiassa puuttuu ne pistolasit. Se on toinen juttu. Ja sitten noista, ikkuna tuli esiteltyä, niin sitten toinen asia. Tämmöttis rävänöitä. Nämä on noitten rikkonaisten vanhojen kellahtuneiden tuuletusräppänöiden tilalle. Niin näette, ettei tässä nyt paljon ilma-aukkoa, vaikka ton luukun tuosta tonne päin vääntää aukikin. Tämä on muuten aika kankea. Noin. Niin ei sitä nyt varmaan paarma kävele sisälle, mutta muuten se on aika, ilma siitä ei myöskään varmaan paljon kulje. Alkuperäiset on tämmösiä vähän keltaisia ja kulahtaneita. Mutta nämä on tismalleen samalla reikäjaolla, nämä on helppo vaihtaa. Sitten tonne ulkoseinän puolelle, kun silmä löytää. Onko tuolla paketissa on? Aiku tuossa ollut? Ulkoseinää. Tämmöiset ritilet ajattelin pistää. Mä en löytänyt tismalleen samaa kokoa kuin ulkoseinässä on. Hiukan isompia, mutta haittaako se? Nämä peittää kuitenkin sen aukon, mikä siellä on entuudestansa. Elikkä täällä näitä on useampikin kappale. Elikkä niin kuin esimerkiksi tämä tässä. Nyt mä lakkaisin näkemässä sen tärpin kirkkaudessa. Elikkä tää, mikä on, siinä on vähän vammaakin ja kaikki. Se pitäisi ainakin vaihtaa. Ja vähän isommalla luukulla. Nämä on siis tähän paskio-osastoon on luukut tässä ja tuolla. Niihin molempiin uudet valkoiset kannet, samoin tonne. Ja sitten jos katsoo tänne paskio-osastolle. Mä kuvittelin alun alkaen, että ne on jo jotenkin läpi asti nämä
luukut. Mutta ei suinkaan. Täältä tähän sen nyt parhaiten näkisi. Tää on niin pimeä, että mä en näe siirretä kamerallakaan. Mikä läikkä toi? Seinä. Mikähän täplä siinä muuten on se? Niin tuolla. Täällä. Tää siinä näette. Se on jo varmaan perjantaina viime töiksessä ennen kotiin lähtöä sahattu tuo reikä. On niin päin helvettiä. Mutta niin, kuten näkyy, niin siellä on suoraan tuo uretaani esillä. Silti se ei näytä kuitenkaan kukkivan. Eli toi tuntuu olevan sellaista uretaanilaatua, että se ei oikein ilmeisesti vedä hirveästi kosteutta. Samahan täällä on täällä lattiassa. Täällä on tää tulppa. Lienee tehdasasema. Täältä paistaa tää sama uretaani. Eikä tääkään nyt miltään näytä. Joo. Mutta joo, noihin pitäisi vaihtaa luukut. Ja se ei ole iso operaatio, kun saa vaan aikaiseksi. Muutakin tekemistä toki on. Ja sitten tosiaan täällä oli tää takanurkka, missä on vähän sähköasiat. No, ne on vielä vähän puutteelliset. Mä en nyt oikein tiedä, että pitäisikö. Mulla olisi tossa sellaisia muovikaappeja, pari kappaletta pieniä. Niin pitäisikö mun pistää tänne nurkkaan? Niin kuin esimerkiksi tähän. Siis näille paikkeille joko tälle seinälle tai takaseinälle. Ja tuohon on semmonen pikkukotelo. Voisi noita 12 voltin sähkösysteemeitä hiukan pyöritellä siellä. Voisi periaatteessa viedä tonne ylöskin. Ja olisi toisaalta parempi paikka monellakin tavalla. Täytyy arpoa ottaa laatikko käteen ja sovittaa, että mihin se istuu sillä kivasti. Ja tosiaan tolle valosysteemille täytyisi pistää valokytkin paikalleen, se joku jakorasia tohon, että saa sen sellyn sinne. Jotta saa himmennyksen näihin valoihin, koska aika kirkkaat kuitenkin. Joo. Tässä tärkeimmät ja kiireisimmät jutut tämän taukovaunun suhteen. Sitten mä voisin esitellä itse asiassa pari pikasta 3D-tulostetta. Jättää kertomatta tässä vaiheessa, että mitä ne oikeastaan on. Jätetään siitä vähän pohdittavaa. Mutta ensinnä tällainen kappale. Maaleita seinää vasten niin erottuu hyvin. Eli tämmönen purkki. Tai levy. Tää ei ole tulossa taukovaunuun, mutta enemmän ja vähemmän epäsuorasti liittyy tähän taukovaunuunkin. Joo. Tämmönen. Siinä on 14 reikää. Ja joo, näkyy, että siinä on tommonen läpivientitiiviste. Näkyy, että siellä on kierteitä. Sitten tämä toinen esine. Tämä tässä. Täällä on myös läpivientitiivistä ja toiselle kierteet. Ja sitten katsotaan toiseen puoleen. Täällä on 3 tommottista taskua, joista yhdessä on nyt kansi paikalla. Kansi on siis tämmöttis irtoa tuosta. Tästä voitte sitten päätellä. Olette ehkä nähnyt ennenkin tällaisen. Joo. Mutta tämäkin osa, niin tosiaan, niin tämäkään ei tule taukovaunuun, mutta varsin kirjaimellisesti liittyy siihen. Kyllä. Näin ikään. Joo. Selkeä. Tässä olisi varmaan nyt nämä projektikuviot, mutta sitten kerrottakoon, että 3 viikon päästä meidän pitäisi olla Joensuussa Radiomoottoriliiton kesäleirillä. Ja no tarkoitus viedä tämä taukovaunu sinne. Ei yli 400 kilometriä tällaiselle vaunulle, mikä on aika pitkä, varmaan koko ikänsä pyörinyt vaan tässä Huittisten nurkissa, niin voi olla pitkä matka, mutta soitetaan, että se pysyy koossa. Jos se ei pysy, niin kootaan matkalla. Ja jos ei se riitä, niin sitten ollaan kusessa. Joo, mutta anyhow. Sitten oli toinen asia. Mä tuossa aiemman videon lopussa mainitsin tästä silmäleikkauskuviosta, ja sitä aiemmassa ja sitä aiemmassa vissiinkin. Niin mullahan oli silmäleikkausaika 17.6. Paitsi että se peruttiin ja mä sain uuden ajan 27.6. Joka sitten peruttiin 26. päivä. Ja mä sain uuden ajan 28. päivälle perjantaille. Ja mä menin sitten Tyksiin aamulla silloin perjantaina, viime viikon perjantaina, siis viikko sitten. Aamulla kello 7 olin siellä
menomatkalla kuskina oli Ahmed. Ahmed oli oikein hyvä kuljettaja, mukava ja lepposa setä. Melkein taas lähettää palautetta taksifirmaan ja ihan positiivisessa sävyssä. Ja ehdottoman jees kyyti. Joku turkulainen taksifirma. Kela taksi siis oli kyseessä. Ja olin varmaan Baltiaralla 6.56 tai jotain. Ihan muutamaa minuuttia vaille 7 osastolla, niin kuin mun piti 7 olla siellä. Kaikki kondiksessa. Sain sairaalaranneketta käteen ja hirveän määrän silmätippoja jne. Ja käsketään rauhassa odotella ja kuulostaa siinä, kun ympärillä on koko osasto täynnä väkeä ja kaiken näköistä niin siellä oli joltain verkkokalvopaikaltansa ja jne. Ja sitten jossain välissä kuuluu, kun takaviistossa jossain jollekin naisoletetulle niin tullaan kertomaan, että ollaan kauhean pahoillaan, mutta meidän täytyy siirtää sun aikas. Okei. Helppo päätellä tässä vaiheessa, että taitaa olla tämmöisen vähemmän kiireellisen puukotuksen kanssa aika huonot säästit päästä puukolle. Ja ei sitä mennyt kauan, 8.30 tuli täti kertoa mullekin, että sori, mutta me ollaan hirveän kauhean pahoillamme, että meidän täytyy taas siirtää sun aikas. Ei pysty. Liikaa päivystystapauksia. Ja mä olisin varmaan saanut sitten uuden ajan jonnekin päin heinäkuuta, mutta totesin, että ei pysty, ei kykene. Menee liikaa kesää pilalle, on kesäleirireissua ja on assemblyä ja muuta vastaavaa, niin nyt ei pysty. Ja että 10. päivä elokuuta ja sen jälkeen on jees. Ja mä sain 22. päivä 8. uuden ajan. Katsotaan nyt, että joko 4. aika todella sanoo, vai meneekö sekin vielä pitkäksi. Mutta jää nähtäväksi. Ja olisi kiva saada kyllä homma jo pikkuhiljaa hoidettua, mutta onhan tässä tiettyjä pientä tragikoomisuuden piirteitä jo. Että itse asiassa Tyksitäkin tuli kirje, jossa kerrottiin, että teille on varattu taas uusi leikkausaika. Se sanamuodokkin muuttunut jo tässä matkan varrella. Mutta ei mitään, niin mä luotan kyllä siihen, että kun jahka se hetki tulee, ettei ihmiset ole telonnut silmiänsä niin paljon, että myös tämmöisessä päivystyssairaalassa tapahtuva ei-päivystysleikkaus ehtii tapahtua, niin eiköhän siitä hyvä lopputulos tule. Mä luotan siihen. Ja sen jälkeen pääsee päivittämään silmälaseja ja vähän prismakorjausta ja noin poispäin, jossa vaikka helpottaisi näkemistä ja parantaisi havainnointia. Mutta tällä videolla ei tapahdu nyt siis mitään. Tässä oli tämmöinen väliraportti ja esittelyä siitä, että mitä tässä on kohta tulossa. Ikkuna mahdollisesti todennäköisesti vaan ilmestyy tuohon seinään, koska mä luulen, että työryhmä ei välttämättä halua kuvattavan sitä ainakaan livenä. Ja tuo yksinen naantelusta asentaa. Ja näin poispäin. Joo. Muutakin pikkuprojektia tuossa on ennen kuin kesäleirille voi lähteä. Ja mitä siihen Volvoon tulee, niin se tosiaan on siellä kuntoutuksessa ja tulee toivottavasti aiempaa ehompana sieltä takaisin. 12 vuotta kuitenkin tässä jo talossa takana ja 50 000 kilometriä. Mutta jos se nyt vielä puolekin siitä olisi vielä eteenpäin, niin se olisi jo 18 vuotta ja 75 000 kilometriä. Aika näyttää. Mutta kesäleiriä tässä kovasti odotellessa, assemblyitä ja muuta vastaavaa. Kyllä tästä varmaan vielä kaiken kaikkiaan kokonaisuudessa hieno kesä saadaan. Tuosta leikkauksen siirtämisestäkin on toisaalta myös plussaa, että nyt ei tarvi hyssytellä. Ja toisaalta nyt on kohdalainen kesäpunussa päällä. On tässä räitty ja yskitty niin pari päivää aika laajakkaasti, niin sekin olisi ollut ehkä pikkasen semmoinen huono yhtälö just leikatun silmän kanssa, kova aivastelu. No, onneksi ei ole. Tai onneksi, mutta ei ole. Heinäkin siitä on tehty. Mä hyvin ne laahista toiseen. Heinät on tehty. Muutama 1000 paalia niitä kai tuli. Ja siinä no vähän jäi maahankin vielä, kun niin pääsi käymään niin, että kun tuolta muutaman 100 metrin päästä niin yhdeltä peltolohkolta niin oli määrä vetästä pyöräpaaliin ja siinä urakoitsija kävi niitä tekemässä, mutta valitettavasti ehti puoleen väliin sitä palastaa, niin sitten tuli vettä ja siitä ei muutama paali paalaamatta, mutta kokonaisuudessaan aika pieni ala. Kyllä.
Mutta video menee ihan turhaksi löpöttämiseksi tässä vaiheessa. Mä menen tästä tuonne konttorin puolelle. Mulla on suunnitteilla ja tekeillä tuossa kaiken näköistä 3R-tulosteosaa muun muassa täytyy piirtää, että mitä tulee tähän. No ei niinkään taukovaunuun, mutta siihen liitännäiseen, joka tuossa äsken mainittiin. Ja kyllä. Niin joo, toi taukovaunuhan ei ole siis asuntovaunu, ei missään nimessä. Mutta mä tuossa laskelmoin, että täytyy ottaa semmonen 60 kertaa 190 vanerin kappale. Ja mä luulen, että mä otan ihan 12 millistä tavallista vaneria. Rakennan sille jalat ja kahdelle sivulle jalat ja ehkä verhoileen sen levyn. Mulla olisi tuossa esimerkiksi sinistä messumattoa käyttämätöntä, niin jos siitä vetäisi siitä ylitteen. Ja se voisi vaikka vähän liimatakin kiinni siihen, tai ainakin nitoon reunojen alta reilusti. Ja tämän juoni olisi nyt siis se, että siitä muodostuisi tuohon taukovaunun toisen penkin päälle tommonen vähän retkivuoden meininki, koska puoli metriä leveässä, noin 160 senttiä pitkässä asiassa mä en mahdu nukkumaan. Mutta jos se on 60 senttiä leveä ja 190 pitkä, niin siinä todistettavasti mahdun. Volvon kuorma-auton ohjaamossa oleva sänky nimittäin on 190 senttiä pitkä ja 60 senttiä leveä. Ja siinä mahtuu erinomaisen hyvin nukkumaan. Niin. Ja ajattelin, että jos tähän taukovaunuunkin pistäisi. Tai siis irtonainen, penkin päälle nostettava peti, noin 4 jalalla. Ja siihen kun heittää jonkun patjan rääsyn päälle, niin kaipa siinä nukuttua saa, varsinkin jos tuonne saa jonkun ilmanvaihdon. Joo. Mut ei enempää paskan jauhamista tähän perjantai-iltapäivään. Palataan taas sitten jollain seuraavalla videolla. Joo, tästä jäi muutama klippi välistä pois. Mulla olisi ollut hiukan kuvattuna jotain tyhjennän Volvoa ja lähetän Volvon maailmalle videoon, mutta aivan sama. Hypätään mieluummin reaaliaikaan. Tai siis kronologisesti vähän eteenpäin. Ja joo, tajunnan virta. Ei mitään, hyvät viikonloput kaikille. Nähdään taas.